Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään, mitä me tehdään, Roope? Tänään me arvaillaan outojen tuotteiden hintoja. Meillä on täältä meidän rakas tuottaja Jaakko Main on päättänyt meille kourallisen tuotteita, joiden hinnasta meillä ei ole mitään hajua. Ja jos me ollaan sun mielestä viihdyttävin kanava tänä vuonna, niin mene tonne bion linkkiin, äänestä meidät Creator Awardsissa vuoden viihdekanavassa, koska mehän halutaan se palkinto jätkä saada. Te saatte sen ja mä kävin äänestää teitä. Thanks, my guy. Ja joten jos tykkäät meidän kontentista, niin heitä myös tälle tykkäys ja tilaa kanava. Tää on aika jännä olla videossa tälle, ettei itse oikein tiedä, mitä tässä tänään tapahtuu. Että... Kyllä jännittää. Okei. No niin, lähdetään suoraan asiaan. Eli ensimmäinen tuote näkyy ruudulla. Mitä maksaa 1 milli huuli täyttää? Eikö 1 milli aika vähän? Jos tohon on laitettu 1 milli, niin kyllä vittu pitäisi vähän vähemmän laittaa. Kyllä mä mietin, onko tos Jaakko niinku legit milli? Vähän vähemmän. Musta tuntuu, että tässä on vähän enemmän kuin milli. Ei, on puoli litraa mennyt. Okei. Noit huuliin näki silloin nuorempana paljon baarissa, kun tuli käytyä aika paljon. Tää on helppoa, mä oon halunnut tommoista. No, mitä te veikkaatte? 300 €. Meitsi veikkaa 100 €, että jos niinku milli on 100 €. 180 €. No, tehän ootte siis kaikki väärässä, mut lähimmäksähän pääs Joona, koska hinta on 169 € per millilitra. Mitä helvet, onko se noin halpaa? No niin, sä veikkasit. Tänne 300! No sä oot vittu no, sipo. Hyi, hei, kyllä milli. sä oot Westendistä, sulla on ihan eri hinnat. Ajaa Teslalla suoraan Espoosta. Vittu. Mennään seuraavaan enää. Mä tiedän. Ette molemmat ostanut tällaisen joululahjaksi. Kyllä, mä ostin mun mutsille tän. Tiedätkö mitä, mä kävin Black Fridayna verkkokaupassa. Ja mä heitin ihan läpäällä, koska näitähän tuli niin kuin, että oot voittanut Instagramissa. Joo, niitä tuli paljon. Ihan sikana. Eli jos tykkää videosta, jos sä oot voittanut tämmösen Dysonin hiusten kuivaimen Instagramissa, niin tykkää videosta. Mä voitin 7. Mä tiedän hinnan. Mäkin. Ai, pysyi trendeissä mukana. Kyllä mäkin niitä pari voitin. Kaikkihan meni voitettiin. Kaikki ollaan voitettu vittu hiusten kuivaimia. Mulla on kämppä tänä hiusten kuivaimia. 369 €. 399 €. Ai vittu. 300 tasan. No, tämähän on siis Ranniston ja Mönkkösen välillä, ja voin sanoa, että yksi niistä oli oikein, ja se oli... 399! Tarkka hinta! Let's go! Kattokaa sitä! Ottakaa siitä! Tarkka hinta! Woo! I feel good! Jumalaut! Mut on kyllä hintaa vittu hiusten kuivaa. Mitä vittu tuo tekee? Väräis toi hiukset samaan. Ottaa suihin. Mitä? Sama vittu ilma sieltä tulee. Se maksaa 4 €. Mennään eteenpäin. Onko tää tänään, tämänhetkinen, eli 16. päivä? Katoi hinnan 20 minuuttia sitten. Eli... Vai vittu, mitä haju. Mä muistan paljon sun dollareissa. Mä en nyt yhtään vittu tiedä. Muistakaa, mitä kauemmin te mietitte, niin joka sekunti toi hinta muuttuu. No siis haista Jaakko vittu. Nyt lyödään se, mikä se oli 20 minä sitten. 39 000 €. 56 500 €. No niin, vittu, te olette kujalla. No niin, herra kryptovaikuttaja, valuuttamies. 43 650 €. Oikea vastaus on... 42 669, eli Roopehan tän vei. Mennään suoraan seuraavaan. Mennään. Kyllä, eli antakaa mulle Koukus VIP-jäsenyyden hinta. Sori. 499. 499 €. Eli jos et sä oo vielä käynyt tilaa Koukus VIPiä, niin käy tsekkaa se bion linkistä. Satisfyer Pro 2. Ja sehän on... Nyt lähtee. Mennään hetki. Mitä saatana, mitä sun hinta tarkoittaa? Tarkoittaa, mitä se maksaa kauan. Ei oo. Mitä vittu toi maksaa? Mä oon nähnyt vaan mainoksia. Mä oon nähnyt ton. Ootko itse käyttänyt sitä? Ei puhuta siitä. Okei. Okay. Mun veikkaus 69,90. No itse asiassa mä veikkaan 89,99. Okay. Toi on muuten toi oikea hinta, mutta mä haluan 65 €. Tää on vaan 26 €. Mitä? Nyt ei voi olla, ei voi olla, ei oo mahdollista. Satisfyer Pro 2, 26 €. Joululahjaksi. Vittu, mä ostan 25 noita joululahjaksi jengille. Siis onko sä... Täällä on hintaopas, täällä on hinnat 2590, 2599. Elä jaksa mä siis... Kuka Mönkkönen voittaa! Mönkkönen vei! Sulla oli vähiten! Come on! Onpa vaikee peli! Mä olin aluksi heittämässä yli hunttia tähän. Wow! No toi on tosi hyvä lahja idea sitten. Toi on halpa. Ei näitä. 36 pakkaa Pokemon-kortteja. Eli onko tää niinku, jos mä menen sittariin, onko tää Jaakko jotain semmoista nostalgista? Okei, okay, no. 36 pakkaa, jokaisessa pakassa tyyliin 10 jotain rare-korttia. Mut ymmärrät sä, että jos Jaakko ei nyt kertoo, että jos tää on nykyaikainen, niin tää on joku muutaman kympi. 2020. No kattokaa, mutta Pikachu näyttää. No näyttää siltä, että se on 2020. Niin näyttää. Eikä 80-luvun Pikachu. Mä veikkaan, että Jaakko on kusettanut. Jos tää on First Edition Pokemon Card tämmönen paketti, ne maksaa vitun paljon. Mulla on hinta. Mä oon ihan varma tästä. 72 000 €. 50. 250 000. Jos te katsotte tätä vähän tarkemmin, niin tossahan lukee Play Online. Ja jos ei vittu lue, Play jos te mietitte, kyllä.
Mitä silloin 90-luvulla? Oliko silloin Pokemon Play Online? Aika tarkka haku, vittu. Let's go. Mulla meni silleen pikkusen noin. Sulla on ihan kolmosen sieltä, sitten on euroja. Koska mähän sanoin tässä yhdessä, että kato vähän tarkemmin. Joo. Sitten mä näin ton Play Online. Ja kun mä itse sanoin, että ei toi Pikachu näytä siltä, että toi on ollut silloin 2000-luvun alussa. Tää on vähän tolle autoalle jäänyt. Mikä vittu toi on? Ai ettie, että tää on Iittalaa. Mitä? Mistä sä sen tiedät? Äitille terveisiä. Rakastan sua. Mä tiedän hinnan. Tää näyttää Anna-Li Tapiolta. Mä tiedän. Mm-hmm. Mä en tiedä tällaista juttuja hintaa. 126 euroa. 690. No mitä? 119 ege. No siis, mähän on ihan varma, että Mönkkin olisi tiennyt tän. Meni varmaan väärällä koolla, koska hinta on siis 90. Wow, tommonen analitappi maksaa tonni. No niin, mennään eteenpäin. Hyvä. Tässä okay. On siis kyseessä maailman isoin raaka timantti. 813 karaattia. Koskematon, eli leikkaamaton. Se on tullut tiedätkö, jostain seinästä. Niin, sä oot painanut toi Minecraftissa semmoseen hirveen lommon seinään niin, ja tullut eli 100 dimua. Tohan on joku ihan korvaamaton hinta. Niin tiedätkö, se on sun pääkokoinen varmaan. Se on joku priceless. Mä heitän nyt vaan jonkun numeron tohon ja mä luulen, toivon vaan sitä, että mä olen lähimpänä. Me pelattiin Minecraftia Roopen kanssa ja dimu oli aika herkässä. 1,7 miljardia. 7,65 miljardia. Oho. Rauha saatana. No me ollaan muuten ihan eri kategoria, koska mulla on 120 miljoonaa. Ja tässähän on siis ihan ylivoimainen voittaja Joona. Aivan ylivoimainen. Ei me ihan sinne 63 miljoonaa lähetä. Mut jos sä mietit, se on maailman kallein. No mut ootko nähnyt, että ikinä kukaan olisi ostanut mitään miljardilla? Tää on kyllä ihan totta. Miljardi on niin paljon rahaa. Siellä ei oo kuin ehkä ripaus ihmisiä, kenellä on enemmän omaisuutta kuin toi. Siis mä ajattelin maailman kallein dimu, tajutteko te Minecraftissa, kun vedätte 300 dimua, niin se maksaa paljon. Ja ihan pitusti tuntee mennään. No niin, mennään teidän päin. Ei. Mä tarviin tommosen. Voiko tollasia ostaa? Mä en tiedä, että ne maksaa. Mä ajattelin, että se on sulle, jos sä oot sokeri, niin sä oot ilmaisiksi tommosen. Kiitos, Robe. Älä jäi sen. 3000 euroa. 3 000. Mä vastaan oikeesti ihan lonketa 0 euroa. 8 donaa ei. Robe, en tiedä, oliks toi tahallinen, mutta sä skämmäsit Mönkkösi ihan täysin tässä, koska oikea vastaus on 20 tonnia. 20 tonnia! Tuolla saa Mersun! Kuka vittu sen kouluttaa, jos se on valmiiksi koulutettu? Se syntyy koulutettuna. Se syntyy, kun mun on vittu valmis. Mönkkönen, kunhan tossa sunkin vastauksessa oli idea, mut se on lähinnä se, että siinä tilanteessa vakuutus korvaa sen. Niinpä. Mahtavaa, mennään kolmanneksi viimeisen esineen pariin. Yes! NFT! Yes! NFT! Mitä maksaa NFT? Ja siis nimenomaan tuo kyseinen kuvassa oleva NFT. Ja onks tää nyt myyty sitten? Tää on hinta, millä se on myyty. En tiedä. Meillä on nää myydään. Mulla ei mitään hajua. Katotaan. 15 000 dollaria! No niin. Joo. Laske vaan ihan rohkeasti. 650 000 dollaria. 350 000 dollaria. Joona, mä oon pahoillani tästä, mun pakko tuottaa sulle pettymys, koska sähän voitit Roopen tässä oikeestaan. 2,7 miljoonaa! Mut selkeesti tää on joku maailman kalle. Eli mä olin sanomassa, että 200 ethereumia maksaa toi. Mut ei ollut. Joo, mennään siis toisteksi viimeisen esineen pariin. Mikä toi? Oi, partahöylä. Partahöylä. Mikä toi on, sä tarvit tollasta? En sano tästä enempää kuin, että partahöylä. Kerrottekö mitä? No. Onko täällä koskaan semmoista partahöylä, mikä tärisee? Mä saan armeessa meidän lääkintämieheltä. Onko tää inttihöylä? Mä saan semmoisen vibrahöylä, mikä niinku tärisi samalla. Se tuntuu vittu hyvältä. Kattokaa nyt ruupeen. Ei ihan mitään halpoja ruupeja nimittäin noin. Mut mä sanon, että 350 jere. Tää on luksushöylä. Mä sanon 15 euroa. Jaakko sitä? No mulla on siihen silleen väliin 120 euroa. Vitsu. Mitä? 85 tonnia! Mitä tuossa on käytetty? Miten se gilette maksaa joku 35 EG? Rannisto pisteet! Yes! Onne! Lähemmälle! Siis mitä vittua? Meikäläinen ottaa kyllä tästä pisteet, vaikka olinkin aika hako teillä. Okei, me mennään viimeisen pariin ja Roope johtaa 4-3-3. What the fuck is that? Is that a fucking eyeball? Onks tää niinku black market? No black market on varmaan sä niitä saat. Siis onks sä niinku oikeeta ihmisen silmiä? Silmiä. Joo, ihan oikeeta ihmisen silmiä. Tiiä meikö tuo Tokmanista hakee, se black marketti se paikka on, mut niinku. Tää on nyt aika paha. Ihmisen sydän black marketissa maksaa jotain luokkaa 700 tonnia. Niin, että ostat sä mieluummin niinku itelle silmät vai tommosen parikymmenen tonnin koira? Mulla on hinta. Mutta minun veikkaus on, että pari silmiä black marketista maksaisi semmosen 150 000 euroa. 222 222 euroa. Mä vedän sitten siihen perään 250 tonnia. Mäkin yllätyin siitä, että mä en oo ihan niin arvokas kuin mä ite luulin, että mä olisin, koska ilmeisesti Joona. 700 per silmä. Niin mä voin ihan vitun hyvin mennä näistä kolmen videon mainostavasta hakee itselleni Meksikon silmä. Mut tiiäksä, kuka tietää, että toimiiks noin?
Sä menet jatkoon ja meikä tippuu. Piste täältä! Yeah. Mä oon tehnyt valita. Gramma hinnan. 20. Jos on tuttu, niin 15. Mikä on sarvikuonon sarven grammahinta? Tää oli paha, mä näin just jossain otsikon, kun oli 32 sarvikuonon sarvea käyty laittomasti repimässä irti. Siis meinaat sä niinku sarvikuon, joka on muutenkin aika uhanalainen laji. Sen sarvi ja grammahinta. Ja mistä vitusta sä oot löytänyt, Jaakko, tommosen hinnan? IG:stä. Miettikää hintaa. 70 euroa. 10. Ja tän kilpailunhan vie Roope Rannisto, koska hinta on 103 euroa per gramma, eli erittäin lähelle tultiin. Tosi lähellä, ei tosi lähellä. Onneksi olkoon, onneksi olkoon. Mun on pakko sanoa, että oli hyvät tuotteet, oli helvetin hauska arvailla. Oli. Kyllä. Ja nyt päästään syömään pizzaa. Jos et sä käynyt vielä äänestämään meitä Creator Awards vuoden viihdekanavan voittajaksi, niin me pyydetään sitä, että käy droppaa meille äänestys videokuvauksesta. Kiitos Mönkkönen. Kiitos. Kiitos. We'll be right back.